No niin, ja nyt ollaan sitten taas täällä, ja mä ajattelin, että voidaan jatkaa suoraan siitä, mihin me viimeksi jäätiin. Eli viimeksi me vastattiin tää Acer Grillin Manufacturer Reloadedista, ja tänään me sitten otetaan lisää komponentteja siihen, mitä me tarvitaan. Eli mä katsoin, miksi mulla on piikoni niin täällä, että se on vaan toi laser. Aha. Ei näköjään haluta osua siihen sateeseen. Eli tää lasergrilli tarvii ympärilleen 4, mitäköhän niitten nimi, se oli joku Brett Charger tai jotain sinne päin. Tollasia. Me tarvitaan 4 tällaista. Niin siihen me varmaan viimeksi tehtiin niitä. Onks meillä noita limapalloja tarpeeksi? On. Ihan riittävästi. Mä varmaan laitoin yhden yhden mä laitoin varmaan sinne meidän isoa spawneria pyöriin. Ainakin näin mä kuvittelisin. Mä muistin, etteikö mä noita sit viimeistä vielä, mutta ihan sama. Eli mitä me näin? Ai niin, käytetään tätä. Minä nyt jo unohtaa tän. Eli pois ja... Mitäs meiltä puuttuu tollasesta? Ei mitään. Tarvittais 4 näitä. Noin. Tän olikin helppo. Toivottavasti mä en nyt oo tehnyt näitä jo valmiiksi, sen takia oli osat siellä. Eli jos mä oikein ymmärsin, niin ne laitetaan näin. Näin. Näin ja näin. Seuraava projekti olisi sitten saada näihin virtaan, nimittäin jokaiseen näistä pitäisi saa syötettyä 5000 RF:ää tikissä. Ja mitäköhän nää tuottaa. Niin, eli semmoset 20 hydrogen-generaattoria per recharger riittäisi. Mä en oikein tiedä vielä, millä me tullaan tähän sitä virtaa syöttämään. Mutta... Niin, ja sitten me tarvitaan tähän niitä kristalleja. Eli mitä me olikohan se joku fokuskristall vai mikä sen nimi oli? Joo, se oli vissiin näitä. Mun käsittääkseni me saadaan valkoisesta, me saadaan hyvät mahdollisuudet saa kvartsia ulos tuosta masiinasta. Eli kultanuketti, emeraldeja. White stained glass pane, mitäs näitä varjataan. Ja vaan... Eli mä tarvin keramiktyö, joka on kleita ja bone mealia, ei mikään ongelma. Mä en kyllä tiedä, onks mun savea täällä, mutta katsotaan. Eli tosta, eli onks mulla emeraldeja edes minkä verran? Riittääköhän noin? 4, 6, 24 riittää. Ja hyvin. Noin, eli... Tarvitaan vaan näitä iso kasa, tai nyt iso kasa on jokuna, eli keramiktyö, tollanen ja sitten, onks mulla asiaa täällä, noin ja, eikö se ole paneeli, mikä me haluttiin, juuri, noin, noin ja sit vissiin 6 tällaista. Se osaa niinku tässä keskenkin vaihtaa noita, aika jännä. Eli me tarvitaan kultanuketta ja vähän lisää. Noin. Noin ja... Noin. Se ei näköjään jälkikäteen osaa lisätä niitä viimeisiä. No, en mä oo varmaan, että tarvitaanko me 6, mutta... Eli se näytti, että siinä olisi 6. Joo, näin. Ja sitten meidän täytyy enää syöttää tähän virtaan, niin sitten se pitäisi toimia. Onks mulla konduitteja täällä? Noin. Katsotaan, tää mun sähkön tuotanto ei riitä lähellekään. Ehkä mä sahais jotain ja tuolla sen. Jos me tehdään näin. Superhana. Pitää kauheita meteliä nää. Noin. No, ei kannata kävellä noissa kanssa. No, eli nyt se tekee, mutta tosi hitaasti. Tosi hitaasti, koska se ei saa varmaan edes. Ei lähelläkään tarpeeksi, jos tää yksi pretsaakse, eli saati sit kaikki 4. Mä oikein tiedä, millä me tähän saatais virtaa riittävästi. Tarvitaanhan jäätelöä. Mä tos kokeillaan näitä jotain.
monet tuntuu näitä käyttävän. Ja me voidaan kokeilla sellaista, millä meillä on vielä mitään tehty tähän mennessä. Mä haluan nähdä, mitä se sylkäsee ulos, kun se pääsee täyteen palkuun. Katsotaan, mitä sieltä tulee. Näin siis käsittääkseni aina 100% mahdollisuutta saa kvartsia, vaan sieltä voi tulla jotain pari muutakin oraa. Mutta ne pitäisi antaa kuitenkin ihan hyvällä mahiksella. Kuitenkin me halutaan tähän tämän mielellään ikuisesti pyöriväksi, eli me ei haluta käyttää mitään big reaktoria, vaan me halutaan joku sellainen virtalähde, joka pyörii loputtomiin itsekseen. Mutta me voidaan sitten vaan jättää tää pyörimään. Meillä loppuu se jello riitti hyvin nopeasti, jos me käytetään nyt big reaktoria. Itse asiassa voi olla mahdollista, että meidän pitää sinne meidän alapaseenkin väsätä jotain muuta niiden big reaktoreiden lisäksi. Koska mä en tiedä yhtään, kuinka pitkään mun riittää ton jello riitti sen basen pyörittämiseen ylipäätään. Nyt katsotaan. Onko tässä jotain tullut? Vai pitäisikö antaa olla putki tai jotain? Vai sylkkäkään se vaan ulos, jos ei siinä ole mitään. En yhtään muista, miten nämä MFR-masinat toimii. Me saatiin hiiltä. Loista. Yksi koa-blokki tosta hyvästä. Erittäin hienoa. Mutta imeekö se muuten täältä virta? Ei. Eli sinne menee sitten vaan ylimääräistä tosta. Miks mä oon tossa nää vaikkei nää koneet mitään virtaa on. Ja tietysti ton takia sitten ikinä kannattais pitää aktiivisena tuolla hemmetin teleporttausjuttua. Mistäkään me nyt sit virtaa saatais loputtomalla generaatiolla tälle tuotettua. Mikäs mä siinä tää asun akkumulaattori. Se olisi kiva nähdä, että sieltä tuli se yksi kvartti sinne tietosettaan toihin. Siis jos me katsotaan niitä generaattoreita. Meillä on esimerkiksi tuossa solar-generaattori, mä en yhtään tiedä paljon, kun se syöttää ulos. Etherstal-generaattorista olisi... Mikäköhän tää... Mitäkään tää syöttää ulos? Tai mitä TNT-generaattoria? Ne on kyllä aika kalliita väsätä. Kulinarygeneraattori. Mekanismi me ei haluta käyttää, se on niin tuskaa, tuskaisa modi, että haluan pysyä erossa siitä niin paljon kuin mahdollista. Tää varmaan on toi tää. Ei meillä oikein kauhean hurjasti mitään vaihtoehtoja. Syrkiks se jo ulos mitään? Ei vielä. Aloppuksi. No, mutta et loppuu varastossa oleva virta, niin nyt se syö. Niin nyt. No olis varmaan toimiiks nää kaikki. Ja näistä mekanismin masinoista ikinä tii. Onkohan ei Tamcraftissakaan vissiin mitään järkevää tapaa massa tuottaa energiaa. Tää olis niin helppoa kuin se Greg teki fuusiogeneraattori. Ei. Big-reaktorista ei saa loputtomasti virtaa ulos, joten ei se tai jää kuin aurinkovoima tai sitten jäätävät kasat näitä. Tai sit jotain. No laavageneraattorit ainakin pyörii loputtomiin. Nää on. Mun ei tuota kyllä kovin paljon. Mä en sit tiedä. Kohta nähdään, jos sieltä nyt tulis sitä kvartsia ulos. Mä haluan nähdä, tuleeko sieltä blokki vai tuleeko sieltä yksittäinen sellaan valkoinen. No, menes nyt. On kyllä hidas masina, mutta tietysti se generoikin tuota kamaa tyhjästä. Näkyykö tuolla alapuolella mitään efektiä? Ei, se on vaan tuo sama laser täällä. Laiskoi, kun ei jaksanut kohdata edes omaa laseria, vaan ne kopioit on suoraan viikonista. Mutta... No, laitais nyt jotain. 8, 9 nyt. Oon, me saatiin salttia.
Mahtavaa. No joo, tota... Pidetään pieni paussi ja mä vähän lueskelen noista generaattoreista, niin katsotaan, jos me tullaan lopputuloksiin, mitä me halutaan käyttää. Että, ja sitten laskeskellaan vähän, että paljonko me niitä tarvitaan. Näin, siinä on meidän ensimmäinen prototyyppi. Mä nyt pakko oli kuitenkin mennä tällä mekanismilla, koska ne extra utilitiesin generaattorit tuottaa aivan liian vähän. Siis se, nää tuottaa niinku jotain tyyliin 60 RF per tikki, joka on aika kaukana sit meidän vaaditusta 5000. Melkein 100 pitäisi olla tällaisia generaattoreita per yksi pretsarcheri. Tässä on mun prototyyppi, tää tuottaa, itse asiassa pitää luultavasti hieman laajentaa, koska tää tuottaa jotain pari sataa yli sen, mutta tietysti noi separaattorit vie sitä virtaa jonkun verran, niin voi olla, että tätä pitää leventää. Suunnilleen tämän kokoinen laitos per pretsarseri, eli me tarvitaan 4 tällaista, pelkästään ton poran pyörittämiseen. Tää nyt on, no itse asiassa nää pitää konfata vielä. Mä en muista mitä näillä piti tehdä, muistaakseni. Niin ne piti laittaa dumppaamaan se happi pois tai jotain. Oliko se näissä separaattoreissa? Sitten on niinku... Onks se toi... Mä en muista edes kumpi se on. Ensin meidän pitää antaa teille vähän alkuvirtaa, että se lähtee pyörimään. Riittääks mulla energikonduit? Oho. Mä asun siihen säteeseen vissiin. Noin. Eli vedetään. Tosta nyt väliaikaisesti johto, että me saadaan vähän virtaa, että se lähtee prosessi pyörimään. Noin. Nyt alkaa meteli. Onneksi on volyymit sen verran pieni, ettei kovin pahasta perä. Olisi pitänyt tehdä tänne vähän kävelytasojakin ehkä. Mä en tiedä, riittääkö nää 6 edes ruokkimaan noita, mutta sittenhän sen näkee. Eli oksygen on tällä puolella, sillä me ei tehdä mitään, se menee pois. Toimiiks tää edes? Antaaks se? Kai se antaa, siinä lukee out. Eikö siinä lukis 0, jos ei saa sitä? Lukeeko? En mä tiedä. Katsotaas. Tossa on generaattori, jos mä ajattelin, että ei se lukee. Mitä? Täällä on mukaan varastossa. Nämä mekanismin masinat on niin raivostuttavia. Mutta nyt tuosta selvää, että tekeekö se jotain. Kyllä minusta oikein päin pitäisi olla. Vai onks nää nyt väärin sitten? Mä aloit sanoa, että se on väärin päin. Toimiiko se nyt? Ne on kaikki väärin päin. Loistava. Eli me halutaan perhaa. Näin. Me halutaan... Miten sen saa noin päin? Niin kun tähän on väärä, tähän tulee separaattori eikä generaattori. Nyt se on oikein päin. Tohon dumpingi. Ja laitetaan fluidukti paikalle. Sitten tää seuraava on väärin päin. No, eli mun pitää klikata sit just oikealta sivulta, että se toimii. Muistaakseni tota ei. Noin, eli jos mä klikkaan sitä. Perhana tää on taas niin vaikeaks menee. Se menee nopeiten näin. No niin, mulla on vielä sit toi ylempikin rivi säädettävä. Loistava. No, on niin rasittavia nämä mekanismin masinat. Miksei niissä voi olla samanlaista säätösysteemiä kuin noissa esimerkiksi thermal expansionissa, se olisi niin helppo. Noin. Mä en mulla jo inimissä tilaa. Eli... Näin. Sitten mä perhaan pari viimistä vielä. Näin, ja nyt ne toimii, eikö? Paitsi että se ei saa jostain syystä vettä tällä hetkellä. Aa, saa se. Se ei saa tällä hetkellä vetyä. Mitä tää nyt taas tapahtuu? Miksi ei tää saa mitään? Se on ihan samalla päin kuin toikin. Se toimii.
Se ei toimi. Vaikka ne on ihan samoin päin. Tää on just tässä mekanismissa niin rasittavaa. Joskus ne ei vaan toimi, vaikka kaikki olisi säädetty täsmälleen oikein. Ne on, eikö ne ole ihan samoin päin tossa vai onko niissä jotain eroa? Kyllä minusta ihan samoin päin on. Ai niin, se voi olla, että toinen ei saa tällä hetkellä virtaan, ehkä se sen takia toinen. Toivotaan, että se nyt on siitäkin. Kun mä laitan nämä loput paikalleen, niin se alkaa sitten toimia. Eli noin, noin. Laitoinko mä tuon ylärivin, eikö mä laittanut jo kuntoon? Miksi täällä on ollut vielä pari? Noin. Näin ja... Ja sit tää viimeinen ei tietysti halua mitenkään mennä oikein paikkaan. Katsotaan vaikka. Mause jopa meni. Ja sit fluidukti paikalleen ja... Sitten nää paikalla. Noin ja... Vielä siihen fluidukti. Nyt pitäis ainakin teoriassa toimia, paitsi niissä osassa ei oo vielä se hapendumppaus pois toiminnassa. Noin. Se on hyvä merkki, jos siellä on happea, mutta ei tot vetyä, niin se tarkoittaa, että se on toiminnassa, koska se on syöksennyt sen veden, vedyn eteenpäin, mutta jättänyt hapenton. Noin. Mä en tiedä vielä kuinka monta tähän rivistöä pitää lisätä, että se kattaa nämä tuotantokulut ja antaa sen tarvittavan 5000 RF per tikki tonne poroon. Mä en yhtään tiedä kuinka kovaa se pora menee niillä kaikilla neljällä, mutta jos mitä mä nyt sitä sen vähän aikaa pyöritin, niin se näytti siltä, että me saadaan alle kolmasosan ajasta sitä kvartsia. Sen pitää pyöriä aika vauhdilla, että me saadaan sieltä järkeviä määriä kvartsia ulos. No, nyt se saattaisi jopa toimia. Tapahtuuko tämä? Mä olen sylkenyt jopa tavaraa ulos. Niin, että me saatiin rubiineja ja... Niin, että se on niin kuin, ainakin tällainen valikoima eri oraja. Eli nyt näyttää siltä, että se olisi kuudesosa saada kvartsia. Voi olla pienempi. Tietysti olettaa, että jokaisella oran on samat mahikset tulla ulos sieltä. Mutta, no joo. Kokeillaan, jos me otetaan tää pois, niin sen pitäisi jaksaa pyöriä omilla voimilla. No, loppuuks nyt vesi kesken. Voi olla, että me tarvitaan vähän lisää. Yhdet akkumulaattorit vielä tonne perään, onks mun nyt on mua. Laitetaan nyt sit saman tien. Noin vielä yhdet. Näin. Missä sun vesi on tossa? Ah, se meni jo. Noin. Otas vähän vesi täyteen sitten ne akkumulaattorit. Eli tohon ja tohon ja... Fluiduktit siitä. No nyt pitäisi ainakin riittää vettä. Aikamoinen laitos kyllä siitä koko kasatusta grillistä tulee, kun ottaa huomioon, että me tarvitaan 4 tällaista pelkästään sen pyörittämiseen. Tietty hyvä puoli on se, että sit kun me saadaan, ei enää tarvita kvartsia, niin me voidaan periaatteessa käyttää tätä samaa energialähdettä vasen pyörittämiseen. En mä usko, että mikä siellä vielä on, saatiin lisää kvartsia. Mikä siellä vaatii niin kuin mitään massiivisia energiamääriä, mitä tää syö. Mä ajattelin, että 20 000 RF tikissä on. Se on aika reilusti enemmän kuin millä koko tää pase pyörii. Toimiiks tän jo? En minä nyt tiedä, toimiiko tää vai ei. Tää näyttää vähän siltä, että se ei tekis tällä hetkellä mitään. Sieltä ei kulu vettä, eli se ei nähtävästi tee mitään. Syytä siihen onkin sit vähän vaikeampi sanoa. Mä ajattelin, se on vaan, että se vaan ei näytä sitä. Osa näistä toimii, vai toimii, ainakin ääntä kuuluu. Ilmeisesti se
frilli syö tällä hetkellä vielä kaiken virran, joten näytän mitä. Mut joo, mä nyt sit tässä poissa kameralta säädän tota, ja sit kun se on valmis, niin katsotaan, no, mitä se nyt saatiin alumiinia lisää. Niin katsotaan, kun rakennetaan tää sinne jonnein baseen ympäri tienoilla. En mä tiedä minkälainen laitos me tästä vielä rakennetaan, mutta aika massiivinen sit tulee. Mutta joo, eli nähdään sitten ensi kerralla.